näkkileipä. Suomalaista näkkileipää. Joo, menee lyypekkiläiselle tommoselle hyvin. Niin. Joo. Berliinin kautta kiertänyttä suomalaista Niin, näkkileipää. pitkä, se on Übersee näkkileipä. Joo. Me ollaan nyt siis, eletään tällä hetkellä perjantaita, se on 9.4.2021 ja nyt mennään takaisin kesä-heinäkuun vaihteeseen 2020, jolloin siis oltiin justiinsa tultu laivalla telakalta. Joo, Reposaaressa siis ollaan ja vajaan vuoden takaisin asioita. Ja tähän, mitä täällä tapahtui lyhyesti, tässä päivitetään. Tässä 2-3 viime päivän sisällä on touhuttu paljon. Siitä tuossa videoklippiä tehtiin teatterin portaikko paremmaksi, koska sitä vielä ei ollut tehty kunnolla. Niin siinä on nyt paremmat portaat teatteriin. Tähän siis tulee tuo teatteri tuonne alas. Ja se on tästä baarista tai niin kuin aulabaarista portaat alas. Me istutaan tällä hetkellä siis tässä aulan sohvalla. Aulan sohvalla, joo. Tästä sohvasta voi kiittää Mariaa. Terveisiä Marialle. Terveisiä Marialle, joo. Ja tossa oli vähän tuskia ton homman kanssa, koska toi kansi, eli täkki, on 6 milliä paksua tai jopa 7. Ja sen leikkaaminen, plus sitten, että siinä on betonivalu päällä, niin ensiksi piti timanttilaikalla ajaa betoni pois. Ja sen jälkeen sitten puukkosahalla, koska tuolla on styroksi eristeet, niin ei voi rälläköidä. Kipinät saattaa sytyttää tulipalon. Niin sitten puukkosahalla, mutta sitten kun on Lenoksin teriä puukkosahassa, niin ne toimii tosi hyvin. Ja menee tommonen 7 millinenkin aika sulavasti, kunhan vaan vauhtiin pääsee. Ja reikähän siihen tuli rymskis ja toi pala, mikä sitä putosi alas, se painaa joku 80 kiloa. Siinä piti vähän laittaa puita tonne alle, että se ei tipahtanut ihan sitä pähkäiltiin kauheasti porukalla oikein, että miten me saadaan tää tästä irrotettua. Ja mun ja Emilian, eli tytär, ehdotus oli se, että no vaan antaa sen rypsistä vaan mennä tonne alas. Mutta sitten vähän pelättiin sitä, että siellä on nimittäin batteriaa ja jotain muuta, että jos se ja sitten rikkoisi jotain matkalla alas. Huonommillaan, jos olisi peltipohjassa, hän menisi pohjasta läpi tuommoinen terävä kulma, kun se putoisi alas. Mutta tuolla on onneksi betonivalu tuolla alla. Ja sitten semmonen, että kun on työkaluja, niin jää aikaa työnteolle. Ostakaa laadukkaita työkaluja, koska itse en tehnyt niin. Ja tuossa meni ehkä 3 tuntia. Reijän tekemissä meni niin kuin koko päivä aikaa. Mutta siitä 3 tuntia sitä reijän tekemistä kuluu siihen, että korjasin tuommoista Einhell-merkkistä puukkosahaa, koska siinä ei pysynyt terää paikallaan. Ja sen jälkeen piti tehdä kaikenlaisia virityksiä siihen, että se terä yleensäkin pysyy siinä paikallaan. Ja sekin on aika uusi. Maksakohan 60 tai jotakin, eikä silloin ajettu varmaan kuin ehkä 10 tuntia. Tuollaisia romppeita, rotuja, noin Kiinan tuotteet on niinku. Einhelli merkkinä kyllä on parantanut, se oli jotenkin silloin 10 vuotta sitten aika huono, mutta on se, kyllä nyt toimii jossain määrin semmoisena. Se on halpasarjasta vähän ehkä silleen niin kuin, se ei ole ihan paskaa, niin. Mutta puoli paskaa. Puoli paskaa. Joo. No niin. Silleen. Mutta mennäänpä nyt sitten sinne Reposaareen. Jep. Ja siihen tilanteeseen, että meillä oli tässä kannen päällä, nythän tää on sitä, me ollaan tässä lisäosassa, mikä tähän on rakennettu. Tää oli alun perin vaan pelkkää kantta ja siinä päällä oli 54 vuotta vanhat kansilaudat, jotka oli aivan hapertuneet ja huonot. Eli jotta me saatiin tämä lisäosa tähän rakennettua, piti ensin purkaa ne kansilaudat pois. Eikä muuten ollut mikään tosta noin vaan juttu. Ei, koska ne oli pultattu siihen kiinni niin kuin, puolen metrin välein, oli tehty hitsattu kanteen semmoiset pikkurillivahvuiset pultit tai ruuvit pystyyn ja sitten siitä mutterilla kiinni. Ja kansilankussa oli aina siinä kohti niin kuin upotus. Ja kyllä niitä oli siellä, vaikka ne oli lahoja ja ne paino ihan jumalattomasti. Kyllä. Kyllä oli rellu kovilla, kun niitä tehtiin niitä kuormia, niin se oli ihan niin kuin jouset pohjassa ja kumityynien varassa. Niin kuin, se oli aivan niin kuin keula pystyssä, kun niitä ajettiin niitä pois sillä meidän farmarilla. Ja niin meillähän on kuvaakin siitä, kun Suukko Ykkönen oli tässä vaiheessa tullut myöskin Reposaareen. Joo. Ja olisiko jo sekin telakoitu tai sitten mitenköhän se lienee, mutta oli niin, että Samuli kävi heitä auttamassa siellä telakalla ja sitten he kävi meitä auttamassa sitten
sitten niin kuin meidän hommissa, että vähän niin kuin vaihdettiin tämmöistä niin kuin työtä siinä. Ja ihan niin kuin, mua oikein ahistaa se kuva, kun mä katson sitä, missä näkyy se, että sitä sekamelskaa siinä kannella ja miten paljon siinä oli niitä kansilautoja. Maria Vellu oli siellä sitten auttamassa. Joo. Ja sitten se sitten purettiin ja siinä on kuva sitten sisältäkin, kun purettiin homeisia tai messistä itse asiassa tuossa on kuva ja silleen niin purettiin niitä homeisia rakenteita pois. No, totta kai ne on aikaa myötä komehtunut, kun on ollut kylmä ja kosteen sisällä. Ja sitten kapteenin hytti, joka oli tavallaan niin kuin siinä keittiön ja messin yhteydessä. Ja sieltähän sitten paljastukin kaikenlaista, kun purettiin se kapteenin hytti niin kuin ihan laivan runkoon saakka auki. Joo, sehän on se entinen radistihytti ja siitä me puhuttiinkin jo edellisessä jaksossa sitä radistihytistä. Se on näitä vakoilukäytössä ollut historiaa siinä. Ja purkamisvaiheessa tietysti löytyi sitten, ja ylipäänsä tässä kun tää oli täynnä kaiken näköistä tavaraa, niin löytyi sitten yhtä sun toista sellaista, mikä viittaa tosiaan siihen vakoilukäyttöön tämän aluksen historiassa, mutta me tehdään siitä sitten ihan erillinen jakso. Tehdään laivan historiasta omaa jakso, se on ihan mielenkiintoinen. Siihen täytyy ottaa yhteyttä meidän erilaisiin tahoihin ja saada alustahan ei ole voitu identifioida tarkasti, koska näistä on poistettu rungon numerot juurikin Berliinin muurin kaatumisen jälkeen. Ja se historia on, tää on hahmotettu noin niin kuin semmoisen 20-30 kappaleen valmistussarjaan suunnilleen. Ja myöskin noissa purkuhommissa paljastui se asia, että tämähän todellakaan ei ollut vuodelta 66, vaan vuodelta 68. Joo. Ja se tuli näissä sähkölaitteissa ja kaapeleiden ja jakorasioiden vuosilukuun leimuissa esiin. Ja sieltä paljastui myös sekin asia, että 80-luvun alkupuolella sieltä oli poistettu paljon sähköasennuksia ja tehty sitten uudelleen. Ja tästä vissiin puhuttiinkin jo, mutta se liittyy tähän väijyhistoriaan. Niin kuin. Kyllä. Sitten purettiin venäläinen apukone. No se tulppa tippui tonne alas. Sitä bioöljyä tai käy tämmösen pilssiin ihan hyvin. Ei näin ollut samalla ollut täällä kädellä. On se. Alright. Ei vittu, kun tää haisee täällä. Tää on vähän Kuvaaja voisi antaa paperia sen pöydälle sitten, kun tää ihan kato kaikkelta. Pois. Joo, se paino 2200 kiloa itse asiassa, se nostettiin konehuoneesta pois. Ja siihen tilalle tuli sitten Volkkarin diiseli. Ja se ei itse asiassa vieläkään ole kytketty se diiseli käyttöön, tai moottori ei vieläkään käy, mutta se tulee jossain vaiheessa käyttöön sitten. Ja haasteellista on löytää normaali dieselmoottori nykypäivänä ilman mitään elektronista ohjausta. Koska kaikki autojen dieselmoottorit, mitkä on niin kuin laadukkaitakin ja muuten, niissä on aina tietokoneohjaus. Semmoinen ei sovi aggregaattikäyttöön, tai se on hyvin haastava tehdä, koska sitten pitäisi ohjelmoida boksit ja kaikki uudelleen. Ja on nykypäivän haastavaa löytää ihan perus dieselmoottori, missä on mekaaninen kuvernööri eli tiedossivusäätö ja muutenkin ilman mitään sähkölaitteita. Sitten löydettiin tuo Volkkari kyllä tuohon, että se oli ihan sopivan kokoinen. Minkä mä kävin sitten hakemassa jostain Porin läheltä olevasta kunnasta. Joo. Ja Siitä mun mielestä, mennään siihen myöhemmin. Niin nyt mehän oltiin siis ennen jo, kun lähdettiin hakemaan paattia, niin tsekattiin, että miten se meidän reitti Itämereltä Berliiniin menee. Ja Saksassa on tämmöinen Elvis-niminen järjestelmä, josta sitten pystyi katsomaan kaikki ja siellä niin pystyttiin lataamaan. Siellä oli niin kuin erilaiset tavallaan niin kuin eri reittejä vähän siihen, että kuinka paljon pitää olla syvyyttä laivassa ja kuinka korkea se on, koska sitten niitä siltoja on siellä. Ja tsekattiin, että 4,8 on se, mihin tämä alus pitää saada. Että niissä tiedoissa näkyy selkeästi, että 4,8 on matalin silta.
Eli meillähän oli sitten mastoja, mitä 16 metriä, 13 metriä toinen. 13 taisi olla, Joo. Ja sen verran tuosta sanon tähän väliin vielä tuosta Saksan kanavista, että mua on pyydetty, tai meitä on pyydetty pitämään luentoa tuon Tampereen navigaatioseuran toimesta, että kuinka Saksan sisävesillä Innenwasser ja kuinka nämä kanavat toimii, miten täällä kruisataan ja mikä meininki, sulkuja tosi paljon ja kaikkea. Käytännöt on aika paljon erilaisia. Suomessa ei ole varsinaisesti sisävesisääntöjä, mutta Keski-Euroopassa on. Kyllä. Ja tästä me tulemme tekemään tapahtuman ainakin sinne Tampereelle tans.fi. Ja myöskin Helsingissä järjestetään kyllä, eikö vaan järjestetä? Joo. Et jos jotakuta kiinnostaa Venäjällä Eurooppaan, niin tästä myöhemmin lisää. Kyllä. Ja muutenkin tietysti sit siinä vaiheessa, kun mulla on joku hius täällä tai joku karva. Kato sä hiusta, niin mä puhun. Joo. Ja tosiaan Se voi myös tulla tuosta laivakissasta. Tosiaan Berliinin ajaminen vaatii 5 päivää ainakin, koska kanavissa on nopeusrajoitukset ja sillan korkeudet on aika oleellinen asia. Ja me tullaan sitten myöskin ihan kronologisesti näihin, kun ollaan myöhemmin päästä matkaan kyllä sitten ehdottomasti. Joo, videoissa ollaan sitten siinä pisteessä. Mutta se, että se sillan korkeusinformaatio olisi 4,8 metriä ja siihen pyrittiin siihen asiaan, niin se tarkoittaa, että meidän pitää leikata aika paljon pois. Ja tässä muuten myöhemmissä jaksoissa tulee aika hauska yllätys, se ei ollutkaan 4,8 metriä. Me jouduttiin tekemään aika paljon duunia tuolla merellä sitten noiden asioiden kanssa, mutta siitä myöhemmin. Ja no niin, siis eli mastoja pois. Joo. Maston kaatamisesta on hyvä video, kun takamasto kaatuu. Ja sitten ykkössuukosta sitten he halusivat päästä eroon heidän takamastosta ja sitten heidän takamasto siirrettiin meille etumastoksi ja sellaisella systeemillä, että sen maston saa sitten nivel tehdään, että se saadaan sitten kaadettua tarvittaessa alas. Se nivel itse asiassa hitsattiin Ruotsin rannikolla vasta. Kaikkihan paljon tapahtui sellaista, mitä tehtiin. Ja se vanha keulamasto oli tosi komea ja se paino varmastikin 1000 kiloa, ylikin 1000 kiloa puomeineen. Ja se meni sitten rautaromuksi tonne. Se lähti nätisti pois nusturiautolla siitä ja näin. Tomaatti, no niin, posti, no niin. Nosta. No niin, nosta, laske. Se lähtee houstia meni siihen. No niin. Huomenta sillä alakerrassa nukut puolen päivän aikana. Kyllä. Se lähellä paastari. Nyt kato, ei koneenkone lämpää enää yli, kun on toi Ei lämpää. ilmanvaihto vähän isompi. Voi kuvata tonne reikään. Ei moottorein här. Joo, maskinen. Sellainen. Se meidän moottori tuo katoo, kun viokieli puhuu. Se meidän moottori on tuo alakerrassa. Meillä on tässä tämmönen kuppi. Ja ota tästä, kato, voit semmonen tiivistä, vanha tiivistä vai huono tiivistä. Voi käyttää uudestaan rasvavalio laittaa, voi laittaa uudestaan vielä paikalle.
West Coast VTS Suukko 2. Tässä West Coast VTS, kuka kutsui? Suukko 2, radiopuhelintesti tässä vaan. Toivottavasti kuuluu. Joo, hyvin kuuluu, 5/5. Kiitos. Sitten meillähän oli tietysti, Samuli oli jo hienosti tehnyt kuvan siitä, että miltä tämä näyttäisi sitten niin kuin tavallaan valmiina. Niin suunnitelma siitä tilojen käytöstä ja kaikesta tällaisesta, Joo. että mitä tähän on mahdollista tehdä. Ja tokihan se nyt on kädillä piirretty, se on hirveän hienon näköinen. Tämä ei näytä nyt niin hienolta, mutta siinä on se tavoite kumminkin, mitä kohti ollaan menossa. Kyllä. Ja sitten tämän aluksen laidat ja keula on tosi ruttusia. Ja se johtuu siis sellaisesta hauskasta neukkulaisesta tavasta, että kun talvella oli jäätä, niin sen sijaan, että sitä oltaisiin jollain kumipampulla irrotettu tai vesiletkulla irrotettu niitä jäitä, niin venäläisillä oli se tapa, että ne ajoi päin toisia laivoja ja sitten jäät irtos. Ja myöskin tämän aluksen niin nämä laidat oli niin kuin tällä tavalla kääntynyt sisäänpäin. Ja niitä, se olikin semmoinen operaatio. Kerropa, miten oikaistaan laivan laidat. Ne oli 30 senttiä tullut sisään, eli aika paljon. Jokaisella neliöllä, kun niitä sitten ruvettiin oikaisemaan, ensiksi ne leikattiin alalta auki, ja ne olivat revenneet alun perin ulkopuolelta irti, kun ne oli tullut sisäänpäin taipuneen. Ja sitten me leikattiin pois auki, ne sieltä rälläkellä aika iso duuni, roikuttiin siinä kuormalavan varassa niin kuin laivan ulkopuolella. Ja eikö siitäkin muuten ole kuva, kun laivakissa kurkkii vielä ulos? Ja sitten vaan hydraulitunkilla, semmoisella hydraulilevittimellä, millä yleensä auton koria ja runkoja voi oikoa. Tai se nyt on semmoinen yleistyökalu. Ja sillä työnnettiin suoraan. Katsottiin aina vähän linjaa missä on, ja se on hirveän hankalaa niin kuin laivassa, kun ei voi käyttää mitään vatupassia tai mitään. Piti aina mennä kävellä sinne toiselle puolelle ihan katsoa kauempaa jostain 0,5 kilometrin päästä, että no miltä se näyttäisi, kiikaroida ja tutkia ja olisiko se nyt suora. Ja siinä oli paljon ongelmia, ja sitten kun oli mennyt niin ruttuin, oli niin mutkilla, ja kun niitä oikaisee, niin metalli on venynyt. Eli alun perin, jos se laita on vaikka niin 28 metriä pitkä näin, niin totta kai kun se on mutkilla, niin nyt se onkin 29 metriä, sieltä pitää ottaa välistä paloja pois, että se niin tulee... Niin. Ja ne saatiin suunnilleen, ja meidän ajatus oli se, että me jätetään ne rutut, lommot, mutta kunhan saadaan ryhdikkääksi edes jossain määrin suunnilleen kohdalleen se. Koska niissä rutuissa on historiaa ja niissä on myös luodireikiäkin jopa. Tai ihan reikiä ei läpi asti, vaan niin kuin ammuttu selkeästi konekiväärillä. Ja tässä yksi saksalainen harrastaja sanoikin, että nuohan on selkeitä konekiväärin jälkiä ja tämmöistä. Niitä on keulassa vähän. Mutta se laitojen oikailusta ne saatiin suoraan, ne on vieläkin osittain hitsaamatta kiinni, mutta kyllä tuossa paikallaan pysyy. Joo. Ja sitten se oli hauska, kun saatiin ne laidat oijottua, niin kas kummaa. Täällähän on yllättävän paljon tilaa, koska se vei tosta niinku kannelta kauheasti tilaa, ja sitten kun ne saatiinkin näin, niin täällähän on ihan hirveästi tilaa. Se oli 60 senttiä per metri, eli 30 senttiä ja 30 senttiä, niin se tuli yhteensä yli puoli neliöä. 0,6 neliöä metrille lisää tilaa, ja onhan se melkein 30 metriä pitkä, niin aika paljon tuli lisää tilaa kyllä. Kyllä. Sitten meillä oli kannella aivan ihana skyletti. Joo. Eli tällainen niin kuin ruuman luukku, missä on tämmöiset niin kuin aivan ihanat ikkunat. Mutta koska meillä on oli tulossa tämä lisäosa, niin eihän me voitu ikävä kyllä sitä pitää. Mutta Suukkoonhan se meni sitten ihan aivan loistavasti. Se oli ihan nappiratkaisu heille. Ja me saatiin taas sitten vanha ruumanluukku tähän takaisin, jonka päällä me nyt olemme. Me istutaan sen ruumanluukun päällä. Tässä kohti, ja sitten tuossa seinän takana on meidän makkari, ja se on meidän sänkynä toi ruumanluukku sillä toisella puolella. Eli tästä oikeasti on ajateltu alun perin, että menee rahtia tai kaloja sisälle ja tämmöistä. Ja tähän liittyy vähän meidän historiaa silloin, kun me Anitra tuli treffeille mun luokse sitten ihan ensimmäisiä kertoja. Istuskeltiin tässä ruumanluukun päällä, koska mullahan oli jo silloin laiva se Suukko 1. Ja me saatiin nyt tää
meidän söpö treffi ruuman luukku takaisin ja sen päällä me nukutaankin jo. Mutta tässä välissä mä tsekkaan nauhoittaako toi vielä. Joo. Mä voin vielä jatkaa tässä sitten. Joo, anna mennä vaan. Okei. Joo. Ja niin sä meet. Oota, mä käyn hakemaan yhden kamppeen tosta. Okei, no mä jatkan siitä tästä sitten. Samuli hakee jonkun kamppeen ja tulee varmaan hetken kuluttua takaisin. Räpsöstä eli Reposaaresta löytyi sitten kovasti tekijöitä meille sitten tähän avuksi ja hyviä tekijöitä, ammattilaisia sekä että myöskin hauskaa porukkaa, joiden kanssa oli myöskin hirmu kiva viettää vapaa-aikaa. Ja periaatteessa siis se meidän remppa, mehän tehtiin aivan aamusta iltaan töitä. Ja se päivä oli aina niin, että mä starttasin sillä meidän farmariautolla kohti Poria. Reposaarihan on, siitä on muistaakseni 30 kilometriä Poriin. Sun kampe nyt hävisi. Mä en löytänyt, mä olisin tuonut vähän esille tavaraa, mä en löytänyt. Sä tuot sen sitten joku toinen kerta. Mä katsotaan, onko se tässä vielä. Ei. Sitten nyt oli hienoja radiopuhelimia. Joo, kun mitä kaikkea täältä löytykään, mutta se on sitten siihen historiaosioon. Joo. Viimeistään otetaan ne mukaan. Ja minä lähdin hakemaan tavaraa, milloin mitäkin. Yleensä se oli aina niin, että mä toin peltiä. Olen hakenut se apukone, tämä Volkswagenin dieselmoottori. Ja aina oli, että jos vaan yhtään niin kuin tilaa jäi autoon, niin sitten piti aina tuoda kivivillaa sitten mukana. Ja se oli jännä. Myöskin kävin hakemassa jostain erikoisliikkeestä, milloin piti käyttää hitsauskaasupulloa. Sen mä hoidin jotain koneeseen, uusia suodattimia tai jotain tällaisia varaosia. Niin se oli jännä, kun minä naisena menen tällaisiin liikkeisiin tai ostamaan käytettynä konetta tai siis sitä Volkkarin konetta, niin kun se tulee laivaan, niin täytyy kyllä niin kuin hattua tässä kohtaa nostaa ainakin tuolla Satakunnassa sijaitseville suomalaismiehille. Se arvostus oli jotenkin kauhean kivaa aina. Eli niin kuin kukaan ei jotenkin niin kuin vähätellyt sitä mun sukupuolta, vaan se oli niin kuin tosi semmonen, niin kuin, miten sitä voisi sanoa, no se on se suomalainen tasa-arvo. Niin, ja laivasta tulee hakemaan tavaraa ja miehistön jäsen. Se on ihan sama, onko mies vai nainen, laivaan menee. Joo, mutta kun tämä ei ole mikään ihan niin kuin yksinkertainen asia yleisesti maailmassa, eikä varmaan Suomessakaan. Mutta tässä kohtaa täytyy kyllä jotenkin hattua nostaa aina kaikille miespuolisille ihmisille, jotka tosiaankin on ottanut mut ihan vakavasti. Joo, kyllä. Sä osasit esittää asiaa hyvin, eikä siinä. Ja sitten sillä vielä, kun sitä peltiä ja kaikkea, että mehän toivottiin, että meillä olisi ollut pakettiauto siellä. Mutta kun tommonen Renaultti, niin ei sen kantavuus ole mikään iso. Niin. Ja sitten kun otetaan 3 millistä peltiä siihen ja rautaa, kulmarautaa kaikkea, niin se oli aina niin kuin maksimikuorma, että siihen oli joku 400 kiloa, olisiko ollut jopa 500 kiloakin joskus sitä painoa. Ja sitten vielä niin kuin sitten rautakaupan kautta ja sitten vielä lasivillaa mitä mahtuu, kun sinne mahtuu, niin aina sitä, ettei tuu hukkareissuja. Niin, että auto on aina täynnä tavaraa. Sehän rupesi leviää se auto sitten lopun perin, siinä meni jo etupyörien tuenta, alapallonivelet ja tämmöiset rupesi olemaan väliä, kun sillä ajoi, niin sillä saa ajaa koko ajan niin ohjata, se meni ihan mutkille. Mut niin se kesti vaan niin, sen homman. Teki tehtävänsä se auto sinä kesänä. Joo. Sitten kun ruvettiin tätä lisäosaa sitten tähän niin kuin rakentamaan, seiniä ja kattoa ja muuta, ja siellä hitsattiin kovasti ja saman tien kun oli hitsaukset tehty, niin minä maalasin. Skidit oli kans maalaamassa. Ja joku reposaarelainen jossain vaiheessa naurokin, että kyllä tää kun pään kääntää, niin sinne on tullut uutta seinää. Sit sä niinku aivasta niin huomaat sen jälkeen, että ja sit se on maalattu. Et joku oli sanonut, että mikä oli, että varo ettei... No kun se oli se, niin varo ettei maalari pääse edelle, koska siinä oli semmoinen tilanne, että me jätkät jotain lorvittiin siinä ja tai joku tauko meillä oli siinä meneillään.
Ja sen jälkeen Anitra oli jo maalannut taas ja se ei sanonut, että mitä sitten maalataan. Ja sen kävi aina, en nimeä muista, mutta vaan varokaa nyt, että ei maalari pääse eelle siihen, tuleekin vaan pelkkää maalia, kun seinä puuttuu siitä. Mutta nopeasti se sieltä tuli ja sitten Samuli löysit sitä sellaista pullosta ruiskutettavaa Joo, se uretaania. oli veikeä tuote, siis ruisku-uretaani, mikä on pullossa. Ja se toimi kohtuu hyvin, hieman kallista, se oli taisi olla 20 pullo ja sille ei tee kuin joku 5 neliöä. Mutta tommosiin pikkuhommiin niin kondensoinnin estämiseen niin ihan ok. Et mehän ei koko laivaa sillä käsitelty, vaan kokeiltiin sitä. Ja se oli tässä IKHlta ostettua kampetta se on ainoa mikä sitä Suomessa myy. Merkkiä en muista, mutta se on vähän sellainen uusi, Penosil Easy Spray. Näin. Ja sitten Svenska Yle kävi meillä tekemässä juttuja ja me jopa päädyttiin heidän pääuutisiin. Ilmeisesti Suomessa ei kauheasti ollut sit muuta uutisoitavaa, mutta sinne päädyttiin tosiaan heidän pääuutisiinkin siinä kun sitten kaiken näköistä tavaraa koko ajan roudattiin ja osa tilattiin, että ne tuotiin niin kuin kuljetuksella siihen kaijaan, osa tavaroista, niin tuli sitten tämä kuuluisa Reposaaren telakan pomo siihen ja katteli sitä siinä vähän aikaa ja mitä taidettiin tehdä tuonne niin Paapurin puolelle tehtiin niin kuin, sitä uutta seinää ja sitten siinä sellaisia rappusia. Ja sitten tää telakan johtaja, että kuule Anitra, seuraavan kerran kun se Samuli meinaa taas nyt jotain rompetta ja kampetta ja tarviketta ostaa tähän laivaan, niin sano, että kysyy ensin multa, että meillä olisi telakalla vaikka kuinka paljon ollut tuommoista ihan jouten ja ylimääräisenä toiste saanut. Mehän saatiin sieltä jotain ihan hirveästi, kaikki kulmarautaa, lattarautaa, maalia, eikö ollutkin? Joo, kyllä niistä jotakin maksettiinkin sinne. Mutta siis se, että miten, miten ystävällistä. Aina koska se Reposaari on 30 kilometriä Porista, niin kaikki mikä saarella on, niin silloin se on lähellä ja se on nopea ottaa sitä ja käyttää. Että se on se, mieluumminkin se on se pointti siinä kuin hinta, että sitä löytyy sitä läheltä, eikä tarvitse lähteä ajamaan ja hakemaan. Kyllä. Totta. Joo. Ja sitten on muuten semmonen hauska kuva on tammitroolarin romutuksesta. Miltä näyttää romutettu tammitroolari siellä telakalla, kun telakasta puhuttiin. Se ei oikeastaan ei ole telakalla, vaan se on siellä ei se ole sieltä se kuva. Nyt mä muistankin. Nyt mä muistankin. On romutettu tämmönen tammitroolari. Se on hirveä ongelma, kun niissä on lasikuitua vielä ja se on oikeastaan ympäristöongelma tämmönen, kun se menee vanhaksi. Mutta minne ne häviää ja mitä niille käy? Ja tuossa kasassa nyt sitten on yksi kappale entinen, olisiko se ollut joku 16-17 metrinen, olen nähnyt sen aluksen, niin se on tossa noin tolleen nätisti ottelee sitten niin kuin pois vientiä, että siitä on purettu kaikki metalliosat ja näin ne romuuntuu ne laivat, että ei ne kaikki uppoo. Joo. Sitten näistä mukavista reposaarelaista, kun mehän ei nyt heitä voida ikinä ylistää niin kuin tarpeeksi, niin aivan ihana kuule paikallinen moottoripyöräkerho. Mopokerho, aivan juuri näin. Räpsön papat. Joo. Tulivat oikein porukalla meitä moikkaamaan, vähän niin kuin sellaisella kerhon puolesta PR-mielessä. Tulivat tuomaan terveistä Reposaaren kerhotoiminnasta ja tulivat katsomaan ja morjestamaan ja se oli kiva. Oliko heillä joku meille antaakin joku juttu ja sitten jotain? En mä muista sitä enää. Tää oli kiva juttu tää. Kyllä. Ja kun me kerrottiin, että täältä aina kovasti kaiken näköistä tavaraa löytyi, niin tietysti täältä löytyi myös näitä vanhoja pelastuslauttoja. Joo. Ja päätettiin sitten, eihän me nyt ajateltu, että niitä käytettäisiin. Tai siis ei me nyt ikinä haluta, että pelastuslautta ylipäänsä tulee missään kohtaa tarpeeseen. Mutta jos niin kävisi, niin emme kyllä ehkä sellaista vanhaa neukkuloista haluttais. Tässä on nyt hyvä video siitä, että niitä kannattaa oikeasti tarkastuttaa ja huolottaa.
ne ei välttämättä toimi. Tuo oli jostain 80-luvulta vissiin toi Joo. tarkastettu silloin viimeksi, vai 90-luvun alussa jotakin. No, sehän sitten heivattiin kannelta pois. Siinäkin kävi vielä niin, että se tippui mereen. Eka niin kuin ton tinken päähän osittain, sitten mun varpaalle ja mereen. Varvas oli kipeä 2 kuukautta sen jälkeen. Tinkääkin Ja sitten siinä oli tämmönen yksi tyyppi, joka kävi uimassa sen kiinni, kun se kellui siellä. Ja saatiin takaisin maihin se, koska oli tarkoitus, että se maissa laukastaan. Ja tässä video sitä laukaisusta. Se on ihan hauska. Sehän niin kuin toimi, mutta sitten se ei toiminut. Kyllä. Joo. Ja se kaikki tavaramäärä, mitä sieltä löytyi sitten loppujen lopuksi sisältä. Joo. Siis sieltä sisältähän löytyi taskulamppuja, kalastusvehkeitä, oli niinku siimaa ja koukkuja ja tällaista. Mutta kummallista oli se, miksi siellä oli varmasti 200 pilleriä ulostuslääkettä. Et jos niin kun joutuu merihätään oikeasti on tuommoisessa teltassa kelluu jossakin, saa ehkä kalastettua ja jotakin muutakin siinä niinku, joo, niin eikä se niinku se mihin tarvii niinku ulostuslääkettä. Ja sitä me on kysytty monilta, että miksi tämä oli näin. Miksi sieltä löytyi, niinku, siellä oli myös särkylääkettä, niinku venäläistä aspiriinia. Mutta se on ihan ymmärrettävää. Joo, se on ymmärrettävä asia. Ja sitten niinku haavan paikkaus, laastareita ynnä muita tämmöisiä löytyy. Ja ihan hyvä varuste, mutta miksi 200 pilleriä ulostuslääkettä? Ja 12 hengen pelastuslautassa. Oliko se 12? Eikö se 8? Eikö se oli 8? Se oli pienempi. Ja nyt meillä on 20 hengen. Nyt meillä on joo. Joo, ja se on uudempi. Joo. Mutta sitten siinä tuossa yksi epäili, että se on vaan ollut pakkausvirhe. Että sitä on niin Neuvostoliitossa kun on pakattu sitten, niin sinne pitää laittaa jotain pillereitä, niin pannaan sinne tästä näitä pillereitä ja sinne on mennyt ulostuslääkettä sitten, että tiedä sitten onko tämä näin. Tämmönen hauska oli siinä. Näin sitä vaan seinää syntyi siinä ja heinäkuun kesä ja heinäkuun ajan. Ja hirveästi tehtiin töitä ja me tiedettiin, että se on heinäkuun lopussa kautta elokuun alussa 2020, kun meidän täytyy ruveta sitten tekemään sitä reissua kohti Berliiniä ennen kuin alkaa Itämerellä syysmyrskyt. Ja kyllähän me vedettiin siinä vielä tämmöistä pientä teknistä detaljia tähän asiaan. Varmaan tommonen 84 peltiseinää tehtiin ja monta 100 metriä kulmarautaa ja maalia oli kanssa varmaan tähän laajennusosaan, niin olisiko ollut 100 litraa meni maalia ja 4 pullollista kaasua. Niin, oliko 5 rullaa, mikkilankarullaa ja sillä me rypistettiin se kasan niin kuin toi homma aika nopeassa aikataulussa. Ja sitten tietenkin ruvettiin tekemään sisustaa mitä kerettiin ja merellä rakennettiin loput sisustat. Ne oli niin kuin paneelikuorma kyydissä kun me oltiin lähdetty menemään. Saunaa ei ollut silloin kun lähdettiin menemään, mutta se rakentui siinä. Joo, se rakentui siinä. Saunan lattiavalun tein edellisyönä, kun sitten seuraavana päivänä oli lähtöpäivä ja se oli kolmas päivä 8. kun me lähdettiin. Ja 7. päivä kun vielä siinä just puolen yön aikaan tein lattiavalua saunaan ja sillä lailla. Ja muistaakseni se 3.8.2020 oli maanantai. Ja me ajateltiin, että me haluttaisiin järjestää reposaarelaisille jotkut kivat kekkerit kiitokseksi kaikesta heidän avusta ja tuesta ja muustakin. Ja ajateltiin, että tehdään sellainen useita tuhansia vuosia vanha laivan uudelleen nimeämisseremonia. Käytiin viemässä Reposaaren kaupparannan kuuluisaan kioskiin seinälle lappu, että tervetuloa laivan kastajaisiin. Joo. Ja niin. Ja siihen tulikin sitten se oli jännä. Me oltiin sisällä ja oli näin, että tarjotaan juomista ja ruokaa ihmisille. Oltiin tehty vähän pientä snacksia. Ja olisiko se ollut kello 18 alkanut tai kello 19 se oli ilmoitettu se. Ja mä menen katsomaan ulos sitten siinä touhusin jotakin. Ja siellä oli joku 50 ihmistä oli saapunut siihen ja ne jo oottivat siinä, että no koska tää alkaa. Meikäläinen tulee sisälle, Anitra tullut 50 siellä ihmistä. Siellä on kymmeniä ihmisiä kaijassa. Nyt pitää aloittaa.
Ja siitä on erikseen video, jonka oli ottanut Pertti Hämäläinen. Pertti Hämäläinen. Wagnerin musiikki. No niin, Kapu, tuu tänne vaan kuuluu. No niin. Meren ja tuulten Jumala. Ja se rituaali toteutettiin tarkasti tämmöisen vanhan kaavan mukaan. Ja se teki semmoisen vaikutuksen siihen asiaan. Me tultiin 3 viikkoa korkeapaineen keskuksessa. 2 viikkoa korkeapaineen keskuksessa Saksan rannikolle. Ja kun päästiin Saksan rannikolle sisään, niin alkoi huonot kelit. Ja se oli veikeä asia. Kyllä. Mutta sitä kastetilaisuudesta voidaan erikseen... Kerrotaan lisää. Mä mielelläni kerron siitä rituaalista, koska se on aivan ihana. 3000 vuotta vanha rituaali. Kerrotaan siitä ja näytetään vähän ensi videossa sitten, mutta jos te haluatte, niin tähän tulee se linkki ja te voitte käydä katsomassa sen Pertti Hämäläisen tekemän videon jo vaikka etukäteen, jos teillä vielä tämmöistä suuppo kakkosnälkää on. Joo. Mitä hauskaa tapahtui, siis oli kivaa, todella mukava oli rakentaa, tehtiin kello ympäri melkein hommia, siinä nukuttiin välillä tuolla alalla, viikonloppuisin vähän biletettiin siinä ja tämmöistä piti ihan vapaa-aikaakin olla. Mitä negatiivisia asioita tapahtui, koneet ja laitteet, työkalut hajos kesken kaiken monesti, niiden kanssa näytettelyn kuseessa. Nämä on aika paksuja rautoja tämmöistä vääntää, vaikka oli ihan niin kuin laatumerkkiäkin välillä, niin kyllä tahtoi vaan hyytyä vehkeet. Rälläköitä palo, puukkosahoja suli ja mutta kaikki meni periaatteessa ihan ok. Tässä Se on normaalia roiskintaa semmoinen homma. Niin. Ja ei siinä varmaan sen kummempaa sitten. Kummaa tää niinku rytistää tähän yhteen jaksoon, koska se on ihan hirveän mittavaa se remontti ja se on vieläkin sitä, eihän tää on vieläkään valmis. Niin. Mutta kuitenkin. Näinpä. Ja seuraavassa jaksossa on sitten tuo meidän lähtö. Se rituaali ja sitten lähteminen. Sä voit selittää sitä rituaalista. Joo. Ja sitten tämä lähteminen. Joo, ja se lähteminen. Siinäkin oli semmonen juttu, että me oltiin jumissa. Meidän piti lähteä silloin 3. päivä, puolen päivän aikaan viimeistään. Ei, me päästiin lähteen vasta niin kuin yöllä 23, 50 ehkä, koska oli vähän ongelmia sen lähdön kanssa. Me oli koneetkin käynnissä varmaan 5 tuntia ennen kuin me päästiin lähteä. Yksi reposaaralainen ihminen pelasti meidät siitä tilanteesta sitten. Mutta siitä lisää siitä ensi jaksossa. Joo. Kiitoksia kun katsoitte. Thanks for watching ja nähdään ensi kerralla. Muistakaa käydä laikkaamassa, kommentoimassa meidän Facebookia, Instagramia. Joo. Ja tähän videonkin alle saa oikein mielellään laittaa kommentteja ja toiveita ja terveisiä ja muuta. Ja ei muuta kuin ensi kerralla lähdetään kohti merta. Näinpä. Se on Hei!